Tervetuloa Lojalistikin podcastin pariin. Mä oon Antti Pietilä ja tänään meillä on mielenkiintoinen tarina Bolt.worksista 4 miljoonasta 31 miljoonan 3 vuodessa. Timo Hakkarainen, co-founderi, tervetuloa. Kiitoksia, mukava olla täällä. Lähdetään liikkeelle. Te lähdette disruptoimaan perinteistä henkilöstövuokrausalaa. Tähän tekkitarina, mutta samaan aikaan niin kuin aika perinteinen, ulospäin perinteisen näköinen, puhutaan henkilöstövuokrauksista raskailla toimialoilla. Mm-hmm. Avaa vähän. No mä näen, että meidän tarina on tarina rohkeudesta. Me lähdettiin rohkeasti brändäämään uusi resonoiva brändi. Me haluttiin tehdä siitä vahva, työntekijöitä viehättävä, ja sitten me haluttiin isollakin riskillä ottaa teknologiasta kaikki hyöty. Joo. Ja ollaan satsattu siihen hullunkurisia summia, minimissään 500 000 vuodessa, mikä kilpailijoiden mielestä on päätöntä, ja moni kilpailija ajattelee, että tämmöiset perinteiset keinot toimii edelleen hyvin, että miksi lähtee enää rajusti satsaamaan. Ja markkinointi ollaan käytetty 300 000, jopa 500 000 vuodessa. Et me ollaan niin kuin varhaisessa vaiheessa nyt jo monta vuotta lähdetty investoimaan kovasti siihen, mitä me uskotaan, että on tulevaisuus. Ja nyt alkaa tulla vahvasti todistettaa, että me ollaan osuttu oikeaan ja tämä rohkeus on kannattanut. Jos katsoo sitä teidän tuotetta tai siis palvelua, niin puhutaan raskaiden toimialojen rakentamisen sen tyyppisten henkilöstövuokrauksista. Mutta se lähestymistapa, miltä tuutte siihen, niin on kuitenkin hirveän pitkälle teknologiapohjainen. Että vaikka ulospäin puhutaan tuosta, niin tiedät, että sisäisesti te puhutte enemmänkin teknologiayrityksenä, käsittelette, jolla on asiakaspalvelua. Että ei ihan puhuta automatisoidusta, mutta... Kyllä. Joo, siis ulospäin se ehkä näyttäytyy, että me oltaisiin vaan se joku uusi henkilöstövuokraustoimija, mutta että meillä sisäisesti me tavoitellaan tilannetta, että kaikki se rutiini, manuaaliset prosessit ja ihmisen tekemä tyhmä työ korvautuu sillä, että hyödynnetään tekoälyä, koneoppimista. Ja jos nyt niin kuin kertoo muutama esimerkki, niin muun muassa se, että miten keikkoja tarjotaan työntekijöille. Että jos tulee nyt vaikka, sanotaan, ensi yönä sataa lunta, joku sortin ennustehän onkin, että tällä viikolla tulisi lunta myös etelässä, niin se, että asiakkaat alkaa tilaamaan sitten meitä lumityöntekijöitä myöhään illalla tai yöllä, tajuttuaan, että työmaalla tai siellä teollisuuskiinteistössä on vaikka romahtamisen riski, että halli ei kestäkään sitä lumitaakkaa, niin eihän se ole mitenkään mielekästä, että me hälyttäisiin meidän toimihenkilöt sitten staffaamaan niitä keikkoja myöhään illalla ja yöllä. Ja tässä me hyödynnetään esimerkkinä teknologiaa täysmääräisesti, eli siinä on tietty logiikka, miten keikkoja aletaan tarjoamaan niille siihen sopiville työntekijöille, ja sitä ollaan automatisoitu tosi pitkälle. Se on toki vain yksi esimerkki, että muun muassa saapuvien hakemusten käsittelyssä tekoälykoneoppiminen, meillä on paljon datapisteitä, me osataan skoorata se saapuva hakemus ja päätellä, miten hyvin saadaan se kaveri töihin asiakkaalle. Ja siinä niin kuin dataa on jo aika paljon ja ollaan hyvin pitkällä. Välttämättä näin näy ulospäin, mutta on toki niin kuin meille merkittäviä ajureita. Ja me nähdään pitkä lista prosesseja, missä tämä tulee niin kuin mullistamaan peliin. Joo, ja jos ajatellaan perinteisesti, niin tuommoinen, voisi sanoa, että verrokkipumppu henkilöstövuokrauksessa, niin se on lähestulkoon kokonaan manuaalisduunia kumpikin. Kyllä näin voi yleistää, että vaikka se tuntuu, että samalla niin kuin vähän dissaa niitä, jotka on jo lähtenyt satsaamaan teknologiaa, mutta ylivoimainen valtaosa verrokkifirmoista tekee niin, että siinä on ihmismuisti ja ihmisen niin kuin samankaltaisten prosessien, että miten monta asiaa sä voit tehdä samaan aikaisesti, niin ne on ne niin kuin esteet sille kasvulle. Et yksi ihminen ei voi tehokkaasti muistaa, että ketkä on ne sopivimmat tekijät niihin keikkoihin, vaan mutta tämäkin on asia, missä teknologia voi auttaa ja avustaa, että se tietää kaikki saatavilla olevat ja pystyy hetkessä tarkistamaan, onko se kaveri saatavilla, mutta ihminen joutuu tekemään sen työn tyypillisesti massatekstiviestillä tai lähtemällä soittaa sitä porukkaa läpi. Ja massatekstiviestissä on se ongelma, että vastaanottaja, työntekijä, niin miettii, että tämä on mennyt 5 tai 10, että jaksat mä olla kauhean kiinnostunut ottaa tätä keikkaa vastaan, koska kyllä, jos mä nyt rupean tekemään järjestelyjä, että no vaimo viekin lapsesta aamulta jotain muuta, niin onko mulla mahdollisuutta sit saada sitä keikkaa? Mutta tossa kun ne menee
järkevästi niin vaiheistettuna. Joo. Ja siinä on sekin, että sitten ei tule niin paljon pettyneitä, että sitä keikkaa on tarjottu samanaikaisesti hirveälle määrälle ihmisiä, mitkä valtaosa vastaa ja myöhässä. Mm. Ja me voidaan sitäkin vaiheistaa fiksummin, että mille porukalle sitä tarjotaan. No nyt ajatellaan toisinpäin, niin tai siis käydään vielä läpi sitä, tehän ette itse asiassa lähtenyt tyhjästä liikkeelle, vaan käy vähän läpi sitä, oli olemassa firma. Nimeltään Brico, ja Brico oli tämmöinen erittäinkin hyvä ja asiakkaiden tykkäämä rakennusalan henkilöstövuokrausfirma, mitä mun hyvä ystävä jo yli 10 vuoden takaa Tommi Hämäläinen oli kehittänyt ja rakentanut huolella ja rauhassa. Ja se vaihtui sitä 4 miljoonaa silloin 2016. Ja mä tulin mukaan sitten ehkä sillä idealla, että meillä oli Tommin kanssa yhteinen idea, että jotenkin hän täytyy olla tehtävissä tehokkaammin. Ja mun oma tulokulma oli ehkä sen CV:n, sen osaamisen esittelyn ja innovaation paremman visualisoinnin ja vähän niin kuin pelillistämisen kautta. Eli mä näin tämmöisen niin kuin pelaajakortti idean ja vision, että miten tehdään niin kuin asiakkaalle lähestyttävämmäksi ja luotettavammaksi, että minkälainen kaveri on tulossa tekemään sen keikan, koska rakennusalan henkilöstövuokrauksessa varsinkin vallitsee epäluottamus. Eli asiakkaille on luvattu aina yli sen todellisen osaamisen ja pikemminkin, että asiakkaat on ollut iloisesti yllättyneet, jos kaveri tulee ollenkaan työmaalle, saatiin, että se osaa tehdä sen sovittu asia, niin ne oli niin kuin lähtökohdat, mistä lähdettiin liikkeelle. Että semmoinen aika vankka epäluottamus alalla, mitä haluttiin lähteä parantamaan. Ja sitten vaihe vaiheelta on tullut teknologia niin kuin vielä vahvemmin mukaan. Et me saatiin varassa vaiheessa erittäin kyvykäs CTO Ville Herva, mikä nyt on meidän toimitusjohtaja. Ja me ollaan Villen kanssa niin kuin suurimmat osakkeenomistajat tällä hetkellä henkilöomistajista. Ja on toki tullut pääomasijoittajien mukaan ja kasvuun sitä rahoitusta. Mutta että se lähti siitä, että Tommilla, joka oli tämän Brikon perustanut, oli kuitenkin visio, että on pakko olla tehtävissä fiksummin. Sitten mä tulin vaan oikealla hetkellä mukaan keskusteluun. Ja totta kai se, mitä on voitettu siitä, kun me oltiin jo kerätty kokemusta, Tommi oli ollut alalla. Meillä oli accessi asiakkaille ja semmoinen tietty luottamus asiakkaiden suunnasta, että okei, nämä ilmeisesti tuntuu nyt ymmärtävän, mihin on lähtenyt. Ja sitten me oli myös accessi siihen niin kuin hakijakantaa ja jo porukkaa töissä, kuitenkin niin kuin 10 tai noin 100. Niin siitä on ollut sitten jossakin määrin helpompi lähteä vivuttaa tätä kasvua. Niin, kysymys on tavallaan just siitä, että monet tavallaan product market fittiä ennen olevat asiat on selvitetty tai prosessit on kondiksessa, on taloushallinnon, tämän tyyppistä asiaa niin kuin pyörimässä. Siellä on paljon paljon vähemmän duunia perustajille, kun lähdetään nostamaan sitä niin kuin olemassa olevasta ylöspäin. Toki siellä on varmaan paljon lisää ongelmia myöskin, joita tyhjältä pöydältä ei olisi ollut tarjolla, mutta 31 miljoonaa nollasta olisi ehkä ollut huomattavankin paljon pidempi polku ne ensimmäiset vuodet, niin olisi ollut just sitä niin kuin peruskyvykkyyden rakentamista äkkiä. Joo, siinä olet oikeassa tietenkin, mutta onhan tässä, vaikka me oltiin pieni organisaatio silloin 2016, kun tavallaan startattiin, niin on siinäkin nähty, että muutos vaatii ihan oikeanlaisia ihmisiä. Että ihan silloisesta organisaatiosta ei taida olla oikein ketään jäljellä. Että kyllä se kasvu on tietysti ollut niin nopeata ja vaatinut tiettyä ideologiaa sitten, että me ollaan sitä paljon ruvettu katsoa sitten rekrytoinneissa, että saadaan sitä oikeanlaista DNAta ja ajattelua. Ja meillä on tyypillisesti siirtynyt kilpailijakentästä niitä, jotka haluaa tehdä modernisti ja haluaa nähdä, että satsataan, ettei vaan tyrytä tekemään perinteisesti ja silleen, että no näin on aina tehty. Mutta että tietenkin ollaan hyödytty paljon siitä, että ne fundamentit on ollut olemassa, mutta sitten, että kyllä mä uskallan sanoa, että me olisi voitu kasvaa vieläkin nopeammin. Että meillä on ollut muutamia vaiheita, missä me ollaan, voisi sanoa, tupeksittu sitä kasvua, että jos nyt oikein olisi itselleen kriittinen niin kuin me ollaan, niin kyllä me voitaisiin olla nyt jo jossakin 50 miljoonassa. Että ei tämä mikään niin kuin täysparaatimarssi kyllä ole ollut. Se on sitten se seuraava tai sitä seuraava keissi, jossa tulee vähemmän virheitä. Jos mä katson monia sarjayrittäjiä, niin se on, että seuraavat menee aina vähän sulavammin kuin muutama virhe vähemmän. Kyllä. Mutta sä oot taustalta softayrittäjä, siis tavallaan. Joo, ja sielultani, että mä näen niitä tehostamisen mahdollisuuksia, että okei, mä en osaa koodata. Et siis mä oon aina vaan nähnyt, että miten softan niin kuin tuottamat mahdollisuudet voi olla.
Ja kieltämättä mä katson ennen kaikkea sitä, että niin kuin tässä, että miten niin kuin sininen meri se on, kun sitä softaa teknologiaa on hyödynnetty niin vähän, että sekä siellä toimiston päädyssä kaikkeen siihen staffaamiseen, niihin ydinprosesseihin, mutta miten vähän se on niin kuin näyttäytynyt myös hakijalle ja asiakkaalle semmoisena houkuttavana kilpailuvalttina. Että tämä on ollut jossakin määrin niin kuin lapsikarkkikaupassa, että ala on niin kuin kauhean vielä niin kuin maturiteetti ei ole korkea, että tässä on tosi paljon tekemistä ja se on kiehtovaa. Me puhuttiin Rasmus Roihan kanssa muutama episodi sitten siitä, miten tulevaisuus kaikki yritykset tulevat olemaan ohjelmistoyrityksiä. Tässä ehkä just se esimerkki, kuinka loppujen lopuksi henkilöstövuokrausbisneskin on ohjelmistobisnestä ja se disruptio tulee just siitä, että pystytään nostamaan se sisäinen tehokkuus aivan eri tasolle, myöskin se niin kuin asiakaskokemusta ja tässä tapauksessa kaksi asiakaskokemusta, tilaajakokemus ja työntekijäkokemus niin kuin tuotteena eri tasolle. Kyllä, ehdottomasti. Ja mä en tässä väitä, etteikö ihmistä edelleen tarvittaisi, eli ihmistä tarvitaan siihen välittämiseen. Tässä on lukematon määrä ihmisiä työskentelee. Meidän kautta työskentelee tänään lähemmäs 1000 henkeä asiakkailla. Ja siinä täytyy olla se välittämisen fiilis. Eli ihmistä tarvitaan edelleen niin kuin hoitamaan tiettyjä asioita, kohtaamaan ihmisiä. Eli teknologia ei kasvottomasti vaan yhdistä sitä henkilöä sinne asiakkaalle. Mutta se, että mitä juttuja ihminen sitten voi keskittyä hoitamaan, niin sitähän me halutaan muuttaa. Että se ei ole semmoinen täydellinen riittämättömyyden tunne, että kaikkea ei vaan pysty repeämään, vaan sulla olisi tietty rauha sitten keskittyä niihin ydinjuttuihin, missä ihminen on parhaimmillaan. Ja esimerkiksi empatian keinoon kohtaamaan, jos on tullut joku pettymys. Että se, että sillä ihmisellä on siihen kohtaamisiin aikaa, niin se on semmoinen ideaalitilanne meillä. Joo, se vaikka usein ihmis käyttää siihen, että sillä hoidetaan, voisiko sanoa, sellaiset tapaukset, jotka ihan puutoo siihen rutiiniin. Joo. Ja sitten taas, kun pyritään, jenkit varsinkin tekkipuolella yrittää usein vähän liiankin paljon vetää sinne täysin niin kuin teknologiapohjaiseen lähestymistapaan, niin sitten sieltä tulee äkkiä niitä tilanteita, joissa asiakaskokemus on aivan hirveä. Joo. Kun jotain asiaa ei pysty tekemään, kun kone ratkaisee sen johonkin suuntaan. Joo. Ja toinen ulottuvuus meillä on siis myynnin merkitys meille, että joo, meille tulee sitä automaattikauppaa, eli asiakkaat tilaa ja tekijät vahvistaa keikan, sen määrä on koko ajan kasvussa. Prosentuaalisesti se alkaa olla niin kuin merkittävä, varsinkin keikkojen jatkot. Mutta kyllä mä tunnustan ihan niin kuin tosi fiiliksissä, että meillä on valtavan hyviä myyjiä, jotka opettaa asiakasta ottaa teknologiasta niin kuin hyötyjä irti. Ilman sitä tosi vahvaa myyntivoimaa, mikä meillä on, ei me olisi päästy tähän kasvuun. Mm-hmm. Jos me oltaisiin vaan istuttu siellä meidän toimistolla, että nyt se kone on valmis ja kohta se jauhaa, niin edelleenkin saisi odottaa. Että kyllä me ollaan tosi rohkeasti ja aktiivisesti menty asiakkaille kertoa, että meillä on uusi juttu ja kohdattu ne asiakkaat ja opastettu, autettu siinä alussa. Ja sitten kun asiakkaat osaa niin kuin käyttää itsenäisemmin, niin sitten ehkä siirrytty eteenpäin. Mutta samaan aikaan se tarkoittaa sitä, että te ette joudu panostaa siihen jokaiseen keikkaan sitä henkilöstöresurssia, vaan te voitte keskittää sinne asiakashankintaan. Ja se tekee just sen skaalautuvuuden siihen mahdolliseksi, että pystyt lisäämään koko ajan uutta kauppaa. Ja käyttää sen niin kuin myyntityöhön sen ja muuhun niin kuin kadulla taivutteluun. Voin kuvitella, että myöskin työntekijöitä joudutte erilaisissa tilaisuuksissa rekrytoimaan, eli tekemään myyntityötä siellä. Ehdottomasti siis, että se meidän pullonkaulahan nyt on ollut työvoiman saatavuus. Eli myyminen on helppoa. Että sä voit kerätä paljon tilauksia, mutta sit se onni tulee siitä, että voi täyttää sen keikan. Niin totta kai meidän pitää jalkautua tilaisuuksiin, oppilaitoksiin, tämmöisiin massarekrytointitilaisuuksiin. Että siellä me taistellaan perinteisempien toimijoiden kanssa siitä työvoimasta. Ja toki tällä hetkellä ollaan niin kuin nettovoittaja. Me saadaan tänä vuonna 20 000 työhakemusta, mikä on niin kuin kokoseksemme tosi hyvin. Me tiedetään, että se on moniin kilpailijoihin, isompikin kilpailijoihin verrattuna tosi hyvä määrä. Mutta jos se määrä olisi vielä suurempi, niin vielä nopeammin voitaisiin kasvaa. Että siinä ei voi jäädä toimistolle makaamaan. Mutta toisaalta
toi on ehkä niin kuin se hitain momentti on sen suuren massan saaminen, että ennen kuin he on riittävän sisällä brändissä ja ymmärtää sen ja omat ajatukset on muuttunut ja riittävän moni kaveri on työllistynyt sitä kautta ja nähnyt, että se on ihan järkevä optio, niin se ottaa aina aikaa. Yksi, mistä voisi vähän puhua, niin on se, että kun se softayrittäjänä tulet tuollaisen keissiin mukaan, niin miksi ette päätynyt esimerkiksi myymään softaa? Monihan softayrittäjä taustainen niin lähtee äkkiä tuossa miettimään, että hei, me kaupallistetaan sitä teknologiaa, myydään sitä teknologiaa toisille, joka on sinänsä musta ihan tietyissä tapauksissa ihan potentiaalinen optio, varsinkin jos ollaan Suomessa, tehdään jotain tiettyä liiketoimintaa ja nähdään, että siellä syntyy osaamista, joka voitaisiin tuotteista ja myydä vaikka maailmalle, niin se voi olla järkevämpi optio, mutta avaa vähän sitä, minkä takia te päädyitte tämän tyyppiseen lähestymistapaan, joka on sinänsä mielenkiintoinen ja menestynyt malli, mutta ei välttämättä se, minkä niin kuin suurin osa tulisi automaattisesti valinneeksi. No, jos vähän markkinaa määrittää, niin henkilöstövuokrausalan toiminnanohjaus markkina Suomessa, niin se on niin kuin joitakin yksittäisiä miljoonia euroja vuodessa. Ja siinä kilpailukenttä, vaikkapa Hahtela ja Like IT, niin on jo aika pitkälle edennyt ja asiakkaat on tykästynyt käyttämään sitä teknologiaa. Et kyllä me ollaan toki arvioitu, että ja tiedetäänkin asiakkaiden kysymänä, että meidän softalle olisi siellä kysyntää, että he haluaisivat ostaa se omaan käyttöönsä. Mutta me ollaan nähty, että se olisi joitakin satojen tuhansien eurojen liikevaihto ja toki siis hyvinkin kannattavaa liiketoimintaa voisi olla pidemmän päälle, mutta se kokonaismarkkina on aika pieni verrattuna siihen, että henkilöstövuokrauksen kokonaismarkkina Suomessa on pitkälti päälle 2 miljardia euroa. Ja sitten jos globaalisti miettii näitä kahta taas, eli se henkilöstövuokrausalan toiminnanohjaus, okei, kymmeniä miljoonia, ehkä maksimissaan joitakin satoja miljoonia euroa se globaali markkina, mutta globaali henkilöstövuokrauksen markkina on noin 500 miljardia euroa ja kasvaa merkittävästi. Et me ollaan ehkä vähän ahneina nähty se, että se kasvukäyrä, mihin me voidaan päästä hyödyntämällä sitä täysimääräisesti itse ja pitämällä se jossakin määrin omana etuoikeutena, niin se on vienyt meidät eri trackille verrattuna siihen, että minkälaiseen kulmaan päästäisiin myymällä sitä ja lisensoimalla. Se näyttäytyy meille hitaamman kasvun tienä. Ja sitten ne kyvykkyydet, mitä organisaatiota vaaditaan, niin toinen on ratkaisumyyntiä, mutta hyvin eri skenessä, että voiko näitä niin kuin kahta aidosti yhdistää, niin tähän mennessä me ei ole saatu sitä niin kuin meidän aivotuksessa pelaamaan. Ja voi olla, että se on vain meidän heikkoutta, mutta me ollaan nyt kuitenkin tyytyväisiä valittuun tiehen. Mun mielestä on just sitä, mitä pitäisi aina tehdä tämän tyyppisissä keisseissä. Pitää miettiä, että ei me pelkästään kopioida liiketoimintamallia, jota muut käyttää, vaan tehdään myöskin se business model innovation siinä, että miten me tehdään tätä. Toisella tavalla sitten valitaan se oma reitti, ei Uberkaan myy softaa ulos. Ei ainakaan tietääkseni. Ja ei Airbnb tai Booking.comikaan myy softaa ulos. Niistäkään en ole kuullut. Ei ainakaan kummallakaan meistä tullut tarjolleeksi. No. Mutta tämä just osoittaa sen, että se erilaisilla liiketoimintamallit avaa erilaisia ovia ja sitten myöskin näiden yhdistäminen voi olla haastavaa. Että se, että myy sitten softaa samaan aikaan ja teki sitten omalla softalla, niin sekään ei ole ihan helppoa. Ei ole ja kaikille softaa tekeville organisaatioille varsin ymmärrettävää on se, että jos meillä nyt on semmoinen tosi taitava, mutta kuitenkin pienehkö tekkitiimi, alle 10 koodaria, jota on tarkoitus nyt kasvattaa rajusti ja lähteä siihen kansainväliseenkin kasvuun sitten varsin piakkoinkin, jos asiat etenee niin kuin toivotaan, niin se, että meillä olisi iso määrä asiakkaita, maksavia asiakkaita, jotka kun maksaa sen euronkin, ne on sitten aika kärkkäitä vaatimaan toivomaan erilaisia ominaisuuksia, niin me ei ole nähty, että me isollakaan tekkitiimeillä voitaisiin oikeasti palvella samanaikaisesti sekä sitä laajaa asiakasmassaa, että sitten niitä omia visioita, niin kyllä me ollaan nähty tämä tällä hetkellä, että hyvä näin, ja nyt tällä pienehköllä tekkitiimillä pystyy operoimaan tehokkaasti. Voitaisiin mennä tuohon, nyt kun
te lähditte miettimään tuota mallia, teillä oli softa siihen, tai tämä teknologia-idea mietitty siihen olemassa olevan Priko-liiketoiminnan päälle, niin samaan aikaan tietenkin konsepti muuttui ja te olisitte voinut jatkaa sillä brändillä. Miksi te lähditte uusia brändiä? Se brändi oli vahva ja resonoiva silloisten asiakkaiden työmiesten joukossa, mutta me nähtiin, että oli niinku ajanlaskun alku. Eli se, että miten iso se muutos oli meidän organisaatiossa ja tavassa ajatellaan, niin me nähtiin, että se on pakko viestiä sillä brändin muutoksella ja todetaan, että nyt on niinku hetki nolla ja tästä lähdetään liikkeelle. En mä sitä osaa muuten muotoilla. Se oli niinku, ennen oli ennen, nyt on nyt ja nyt lähdetään sit tähän niinku ihan eri tavoitteilla ja eri satsauksilla. Mun on tavallaan oikeastaan aika helppo nähdä se niin kuin just siinä, että minkä takia, niin kysymys on tavallaan siitä, että syntyy uusi startuppi. Okei, se syntyi vanhan pohjalta, mutta siinä samaan aikaan tietenkin on syytä viestiä. Monenlaista kulttuurista lähdetään hakemaan niin kuin pitkää menestystä. Silloin pitää nimen olla suojattu huomattavan paljon laajemmin. Ja nyt jos me katsotaan jälkikäteen sitä, te olette rakentanut tosi paljon brändiä siellä työmailla. Tuolla kun liikkuu, niin näkee työmailla, vaikka ei työmailla liikukaan, niin näkee silti kavereita, joilla Boltin takit päällä ja näkee Boltin autoja ja työmatkalla näkee Boltin tievarsimainoksia ja näin poispäin. Että kai se olisi Prikollakin ollut toteutettavissa, mutta mä luulen, että siellä ei olisi nimensuojaukset. Ainakin mulla tulee mieleen kansainvälisiä hyvin samankuuloisia nimiä. Joo, pyöräilykypärä ja esimerkiksi. Joo. No tosiaan me nähtiin se, että me lähdetään kertoa jostakin uudesta. Ja siksikin se on niin kuin parempi paketoida, että mikä tämä uusi juttu on. Ja sitten pitää satsata paljon. Et nämä luvut on suomalaisittain suurehkoja, jos puhutaan, että ostetaan markkinointia 350 000 ja haikaillaan tilannetta, että se on 500 000 tai enemmänkin, mutta me vaan nähdään se, että tässä vaiheessa on pakko olla valmis satsaamaan, jos haluaa sen kovan kasvun, että se ei tapahdu sillä, että jää odottamaan ja passiivisesti hyväksyy sen hakijasaatavuuden, että me ollaan oltu valmiita käyttää sitä euroa siihen teknologialliseksi myös markkinointiin ja me on nähty, että se tuottaa vahvan brändin ja paremman hakijasaatavuuden. Osa tekijää varmaan on myöskin se, että halutaan kertoa sille työnhakijalle toisenlainen tarina, johon liittyy se vahva identiteetti siihen, että se on enemmän tuntuu, että sä oot tietysti rakennusliikkeessä duunissa, kuin että sä oot vaan väliaikaistyöllistetty jossakin niin kuin välitysfirmassa. Kyllä, ja nyt meillä on useita toimialoja, nämä raskaat toimialat kattaa sen Raksa, mistä lähdettiin liikkeelle, niin lisäksi myös on teollisuus, logistiikka, kiinteistöhuolto, mutta niissäkin sama analogia, että kyllä me halutaan se brändi-identiteetti, että se on vahva. Tämähän jossakin määrin ei ole taistelua vain työvoimasta, vaan siitä, että se parhaimmista työskentelee meidän kautta. Ja ne, jotka näkee sen arvovalintana, että he työskentelee nimenomaan meidän kautta, eikä kenen tahansa kautta. Et kun siihen päästään ja kun siihen on alettu päästä, niin silloin ollaan siinä voittavalla trackillä. Ja se on kyllä vaatinut sitten myös rajauksia, että mullahan on semmoinen tausta, että mä oon aikanaan ollut Parona Groupin osakkuusyhtiössä töissä ja nähnyt sen, että okei, Parona on valtavan hienosti kasvanut yhtiö, mutta kun se toimii sen saman brändin alla, niin oli esimerkiksi vaikea löytää IT-osaajia Paronan kautta ja Paronan kautta työskentelemään sitten asiakkaissa, että se näyttäytyy jopa lähes vaikeana tai mahdottomana silloin osin, niin sieltä se muistikuva tähän tuotuna tarkoitti, että me ei lähdetä tekemään horekaa ja hoivaan Bolt-brändillä, että siellä ei ole sisarhentomustia, ei ole Bolt-brändättyynä tuolla hoitokodeissa nyt eikä jatkossakaan, että jos me sitten sinne lähettäisiin, konserni tekisi päätökset, avataan uusia toimialoja, niin sitten tehtäisiin varmaan päätöksiä, että otetaan ihan uusi brändi ja niin kuin mennään sit oikeasti sillä tavalla niin kuin pitääkin siihen skeneen. Joo, varmasti siis vähän sama kuin pätee ravintolaketjuihin, niin eri markkina, eri brändi. Työntekijällä on kuitenkin sen jälkeen, kun se peruspalkat ja muut on kondiksessa, että turvallisuus on tärkein, niin sen yrityksen tarina
ja brändistä sä kehtaat kertoa kaverille, missä duunissa kyllä on hirveän tärkeä. Kyllä. Ja se, että Raksamiehellä olisi sellainen fiilis, että mä nyt on vähän sitä samaa jengiä kuin se serkun tytär, joka on hoitsuna joo sairaalassa, niin se ei vaan toimi. Ja sitten se, että meidät on enenevässä määrin yllättänyt iloisesti se, että meillä on iso joukko työntekijöitä, jotka ei enää sit edes halua työllistyä vakkarina sinne asiakkaalle, vaikka asiakas pitää sitä ehkä itsestäänselvyytenä, että okei, nyt otamme sinut tänne. Sitten se on pieni tai isokin ylläri, että työntekijä sanoo, että itse asiassa mä en ole tulossa, että mä työskentelen nyt ja mieluummin Boltin kautta, että mä voin vaikuttaa siihen, miten työllistyy ja missä, ja näen erilaisia työnjohto, miten missäkin toimitaan ja niin kuin kehitän ammattitaitoa, niin nämä on niin kuin huikeita juttuja ollut, että se pätevä sähkäri tai jopa tuotantotyöntekijä tai voisi olla jatkossa CNC-koneistaja tai luokkahitsarikin, niin että se näkee, että mä työskentelen mieluummin täällä Boltin kautta, kuin että menen sinne tietylle konepajalle vaikka vakkareiksi. Ja sama, tekkipuolellahan me nähdään tätä paljon näitä nomadisuutta ja tämän tyyppistä, jossa helppo nähdä työntekijän näkökulmasta, että kun sä oot päässyt tietylle tasolle, sä oot varma tulotasosta, sä oot varma ammattitaidosta ja näin poispäin, niin haluat sä tehdä samanlaista keikkaa vuodesta toiseen, vai haluat sä tehdä koko ajan kehittyä ja tehdä niin kuin parhaita keikkoja, niin kyllä me softapuolella nähdään paljon niin kuin jengi on konsultteina sen takia, että ne pääsee näkemään erilaisia keissejä, kyllä, tai ne tekee freelancer-tyyppisesti, jolloin ne valitsee niitä taisteluita. Kyllä. Joo, se oli mielessä. Se oli alkuvaiheessa oli meillä muutama hokema, että me ollaan henkilöstövuokraus Uber ja sitten me ollaan niin kuin raskaiden toimialojen reaktor, siis hakija joo kiinnostavuudessa ja houkuttavuudessa. Ja nyt tietysti reaktoria on tullut aidosti haastaa Futuraiset ja Goforet ja monet muut. Ja Solitakin, pakko mainita Solita, kun Solitan toimari Jari Niska on meidän hallituksessa HPJ. Niin. Mutta et siis, meillä oli mielessä se, että tuohon kun pääsee, niin sitten elämä voisi olla tosi hienoa ja vähän helpompaa. Että. Kuin sä näet sen, niin jos puhutaan noista, niin onhan se visioita, jotka teillä muutama vuosi sitten oli. Mm-hmm. Ja tietotalon alkaa toteutua, mutta samaan aikaan ne ei ehkä tuntuu vähän sanoisin, edelleen kaukasilta. Kaukasilta ja ehkä vähän, miten mä sanoisin, lapsellisiltakin siinä mielessä, koska nehän on mitä niin kuin jengi aina startup-skenessä toistaa, että otetaan, me olemme sen ja sen Uber tai me olemme sen ja sen jotain. Mutta eikö niin ole tärkeää, että kuitenkin tavallaan ne avaa sen aivoissa sen tietyn niin kuin mahdollisuuden siitä, joo, että mihin suuntaan mennään. No, tapa kommunikoida tiimin sisällä se visio, ei välttämättä uniikilla tavalla, vaan eikä se ole se the visio, se on vaan yhden, niin kuin, yhden kulman näkemys. Kyllä niitä tarvitaan ja on ne sijoittajillekin se hyvä kiteytys. Toki sitten täytyy olla vastinetta sanoille, että se julistautumalla henkilöstövuokrauksen Uberiksi, niin se ei vielä riitä. Sen täytyy oikeasti resonoida. Onhan meillä edelleen matkaa siihen, että henkilöstövuokraus olisi semmoinen katuhyväksytty tapa työllistyä. Ja sehän olisi ideaalitilanne, että siihen olisi joku fiksumpi termi, että tämmöinen fleksityö, joustava työ. Tähän mennessä se ei ole vakiintunut siihen keskusteluun, ja mekään ei voida sitä pelkästään puhumalla, että me boltataan. Emme voida muuttaa sitä terminologiaa. Toivotaan, että se muuttuisi, koska se on semmoinen ihan oikea tapa työllistyä. Että siinä ei ole, sitä ei pitäisi ylen katsoa. Ja sen huonolle maineelle on toki syynsä alkuvaiheessa, kun tämä henkilöstövuokrausala on syntynyt, sanotaan 2000-luvun taitteessa ja lähtenyt kovaan kasvuun, niin sieltä löytyy niitä yhtiöitä, mitkä ei ole pitänyt velvoitteestaan huolta ja on niin kuin syystäkin huonomainen monella alan toimijalla ja sitten yleisesti alaa leimaa se tietty huonomainen. Sitä vastaan me taistellaan, me tehdään, voisi sanoa niin kuin hikipinkomaisesti töitä, että se alan maine olisi parempi ja yksi meidän omistajistahan on vakuutusyhtiö Ilmarinen, niin Ilmarinen todellakin lähtiessään mukaan niin asetti vaateen, että
pitäkää setket huolta, että tämä homma pelittää. Ja se on niin kuin isona sopimussakkoina ja meillä semmoinen tietty hyvä paine, että me halutaan tehdä asiat hyvin. Ja esimerkiksi niin kuin tuntihinnoittelussa me ei voida lähteä soveltaa tai sähläämään mitään. Mm-hmm. Että me pelataan nyt Suomen tessien mukaan ja suomalaisen lainsäädännön mukaan. Ja pelataan kovaa, mutta pelataan rehdisti, että me ei voida lähteä oikaisemaan asioissa. Että tekemistä on paljon, me ei voida yksinään muuttaa se alan mainetta, mutta tietenkin toivotaan, että saataisiin vetoapua, kun se nyt pikkuhiljaa ehkä korjautuu ja parantuu se alan maine. Ja on varmaan syytä erityisesti myöskin niissä työnantajissa, jotka on käyttänyt vuokratyötä, että sitä on käytetty sinne niin kuin voisi sanoa organisaatio äärilaidoilla siihen vähiten älliä vaativaan hommaan ja käytetty sitä jossain määrin niin kuin riistävälläkin idealla, että on ulkoistettu omaa jengiä ja otettu sitten vuokratyöjengiä tilalle, mutta jos me ollaan menty paljon pidemmälle niistä muutamasta siis alkuvuosista, niin onhan toi peli muuttunut huomattavasti. Että kyllä tänä päivänä ehkä voisi sanoa, että tulevaisuus on, koska sanoa, kuten ruotsalaisilla brändeillä monasti, niin ei siellä pääkonttorissa tarvitse olla kuin muutama ihminen, jotka hallitsee sitä kokonaisuutta ja periaatteessa teidänkin alalla, niin teidän asiakkaalla ei välttämättä tarvitse kovin suurta tavallaan kiinteä jengiä olla. Heidän pitää hallita sitä konseptia ja sitten teidän tyyppiseltä taholta tulee se jengi sinne. Kyllä, ja siis meillä on tietenkin tilausta tuoda se työvoiman jousto kausivaihteluihin ja se, että no asia just niin kuin sanoit, rakentamisen parissa varsinkin, niin siellä on niin kuin enemmän projektiorganisaatio ja sitten ne kokonaisuudet ostetaan sitten meidän kaltaisilta tahoilta. Mutta että kyllähän me tullaan myös teollisuuteen ja siellä varsinkin niin se, että asiakkaan pitää osata viestiä se meidän kanssa, että miksi meidän työntekijät tekee osan siitä konepajan töistä. Miksi kaikki ei ole sen konepajan omaa työvoimaa ja fiksut asiakkaat, joita on siis tosi tosi paljon, osaa sen niin kuin muotoillakin, että nämä on itse asiassa vähän niin kuin kaikki ollaan sitä yhtä suurta perhettä, on samat edut, pääsee mukaan saunailtoihin ja muuta, että se tarpeet on rajanveto, että tässä on nyt tämä meidän oma eliittijoukko ja sitten on tämä vuokraporukka, niin ei fiksuilla työnantajilla ole mitään varaa tai järkeä lähteä siihen erottelua, vaan se on semmoinen niin kuin saumaton tapa joustaa ja miettiä se vuorosuunnittelu fiksusti. Mm. Ja jos ajatellaan jotain junavaunujen tekemistä, autojen tekemistä tai tämän tyyppistä muutamia tämmöisiä voisi sanoa, näkyviä suomalaisia yrityksiä, joissa näkyy just se, että väli kun menee kovaa, on hyvä tilauskanta, rekrytoidaan hirveästi isoja ongelmia saada porukkaa ja sitten hetken kuluttua niin tilaukset on toimitettu ja sitten joudutaan äkkiä skaalaa alaspäin. Niin silloin kun on omia työntekijöitä, niin ne on aika sanoa, väkivaltaisiakin prosesseja, mutta kun ne on tavallaan vuokraajalla poolissa, niin henkilö löytyy huomattavan paljon helpommin muuta duunia, jolloin palkka jatkaa juoksemista eikä mennä siihen niin kuin joudutaminen irtisanomisprosesseihin. Just näin, ja eikä lomautuksia. Ja meidän lupaus asiakkaillehan on se, että me saadaan työllistettyä se porukka muille asiakkaille. Meillä on vahva myyntivoima ja tehokas koneisto. Että juurikin niin kuin sanoit, että se on vaan fiksua. Sen oman työvoiman kautta operointi on paljon vaikeampi tie sit siihen kasvuun. Mm-hmm. Et siellä on, tuolla on paljon potentiaalisia asiakasyrityksiä, kun ne vaan lähtisi käyttää ja kun ne saisi positiivisia kokemuksia, niin ne pääsisi sille kasvutrakille. Siellä on voisi sanoa kansantaloudellisesti hirvittävä määrä yrityksiä, mitkä mieluummin hyväksyy sen nollakasvun, eikä niin kuin vastaa siihen tilauskantaan ja asiakkaiden toiveeseen, kun ne vaan mieluummin pyörittää sen oman työvoiman kautta. Et kun ne vaan lähtisi käyttämään, niin tämä olisi niin kuin koko kansantalouden kannalta hyvä juttu. Ja se riski, ajatellaan jotain, sulla on niitä levyseppähitsaajia siellä ja muut tämmöiset niin kuin voisi sanoa perusjengiä, sitten sulla on sitten jotain CNC-koneen käyttäjä, niin pidä se CNC-koneen käyttäjä, pidä se palkattuna, koska sä et voi ottaa koneen käyttäjä, joka käyttää jotain toista konetta niin kovin helposti siihen, mutta sitten ne muut duunit, jotka on sellaisia, jotka sä voit ottaa siihen hitsari, jossa on ammattihitsari, niin se on niin kuin muutama päivä ja se on up and running, niin skaalata sillä porukalla sitä ja
silloin uusien keissien myymiä ei tarvi myydä EIOta. Kyllä. Enää. Voidaan kasvaa, mutta nyt se riski on siinä, että sä et uskalla myydä, kun sulla ei ole jengiä. Sä tiedät, että sulla voi mennä kuukausi, että sä saat jengiä. Niin siinä tulee sellainen, muistan yhden keissin just ruotsalaisesta golfarista, joka pelkäsi puhetta sitä podiumille voittamisen jälkeisiä haastatteluja niin paljon, että se aina mokasi se viimeisellä reijällä. Ja tässä tulee äkkiä semmoinen, että se myymisessäkin, kun sä tiedät, että sä pelkäät sitä, että sä joudut ruveta rekrytoimaan ja miten mä toimitan tämän, niin johtaa siihen, että sä vähän niin kuin väistymaisesti häviät sen kaupan. No joo, vaikka varmasti sä oot siinä kisassa mukana, niin sä et sit kuitenkaan niin kuin yritä vetää sitä maaliin asti. No kyllä, varmasti näin. Ja mielellään siinä auttaisi niitä alueensa kärkiyrityksiä, joilla on vahva osaaminen ja hyviä tuotteita, että ne vois halutessaan kasvaa ja huolettomammin. Että meidän web-osoitteesta meidät tavoittaa, että se on varmaan se, miksi mä tässä istun mielelläni ja kerron meistä, että meillä olisi niin paljon annettavaa ihan aidosti ja tyytyväisiä asiakkaita, että kun vaan sitten lähtee käyttää ja huomaa, että hetkinen, tämähän toimiikin. Ja sitten tarvittaessa meidänkin asiakkaat voi ottaa sen puolen vuoden jälkeen omille kirjoille, jos ne haluaa sitten vakinaistaa sen kaveri. Ja toki sitäkin tapahtuu ja ne on hyviä uratarinoita, mutta että me mielellään tuodaan sen jousto. Joo, ja työntekijän valintahan se lopulta on, että haluat sä niin kun tehdä niitä mielenkiintoisia keissejä eri firmoissa, vai haluat sä sen, tehdä sitä samaa hommaa, ja se riippuu sitten taas siitä työnantajastakin, että minkälainen duuni on tarjolla. Jos vielä puhuisi tuosta markkinoinnista, te olette panostanut siihen paljon, siihen brändiin. Mitä sä näet sen, niin kuin, mitkä sun mielestä on isoja juttuja sillä puolella? No ainakin se, että me ollaan uskallettu keskittyä niihin tiettyihin toimialoihin. Eli tämä, että me ei olla se Adeccon kaltainen tai Baronan kaltainen jätti, jolla on kaikki toimialat ja sitten tietty riski, että se brändi-identiteetti, että siinä ei ole siis semmoista niin kuin kristallinkirkasta kiteytystä. Se on ollut fiksu päätös. Sen on meille hakijat ja työntekijät itsessään validoinut. Toki myös asiakkaat. No, me ollaan sitten sellaisessa skenessä, että juteltiin ennen kuin pantiin kamerat käyntiin siitä, että mitkä ne on ne ydinviestit, mitä me halutaan markkinassa kertoa, niin sehän vähän meidän asiakkaita hämmentää, kun me puhutaan tavallaan sitten niiden työntekijöiden kautta aika perinteisiä asioita. Että siellä ei se teknologia ylikorostu niissä ydinviesteissä, niin brändi on tasapainottelu sen kanssa, että joo, sisäisesti ja meidän se teknologiavisio on hirveän vahva ja se auttaa meitä siinä arjen pyörittämisessä, mutta silti, että edelleen työntekijöille siis se fiilis siitä, että heidät kohdataan ja siihen on aikaa, niin se on myös tosi tärkeä juttu. Että se on vähän tasapaino ollut. Me ei voida ylikorostaa, että se on vain sen kännykän kautta operointia, vaikka se on merkittävässä roolissa. Muita asioita monikanavasti tehdään. Digiin pannaan niin kuin maksimimäärä paukkuja, Google AdWordsit, kaikki somemainostaminen, Insta, Fabo, kaikki on käytössä. Mutta että sitten samaan aikaan me tehdään aika perinteisin keinoin kadunvarsin mainontaa, tienvarsin mainontaa ja on tehty telkkarissakin näkyvyyttä ja radiokuuluvuutta paljon, että me ollaan koettu, että tämä vaatii sen monipuolisen markkinointimiksin. Ja sitten pitää vaan hyväksyä se, että kaikkea ei voi oireellisesti mitata. Et se on digimarkkinoijalle kauhistus, miten paljon me ollaan pantu radioonkin. Ja kuitenkin koettu, että se on kannattanut. Mitataan meidän bränditunnettuutta. Teillähän voisi sanoa, että se suurin haaste, jos me ymmärrän oikein, on nimenomaan se työntekijöiden löytäminen. On. Ja tämä muuttaa. Tämä on niin kuin, vaikka te olettekin B2B-yritys, niin kun te olette kaksipuolinen bisnes, te joudutte hakemaan työntekijöitä, niin millä sä tavoitat sen muurarin, sen raksaajan, sen sähkärin, kun sä ajaa sillä pakulla seuraavalle työmaalle. Niin se on se tienvarsimainos, se on se radiojuttu, se on vähän siellä sun täällä. Luultavasti olette erilaisissa tapahtumissa läsnä, olette työmailla, teillä on vahvasti brändätyt vaatteet, jengi, kaikilla. Voisit kertoa ehkä vähän siitä, koska se on varmaan yksi näitä niin kuin... Joo. No yksi sellaisista arvovalinnoista, mikä kanssa alussa moni tuli sanomaan, että noi ei voi tehdä. Ja se onkin ollut aina hyvä merkki, että tulee myös se viesti, että
miksi teette noin, noin ei voi eikä kannata tehdä. Mut meidän brändissähän on Bolt ja ne 4,5 tähteä. Eli se, että me ollaan viestitty ihan meidän logossakin, että tähän liittyy tämä arviointi- ja arvostelutalous. Että se on se erottava tekijä ja tehty sitä vähän semmoinen kummallisuus, että mikä juttu nuo tähdet on ja miksi niitä ei ole 5 tähteä, vaan se 4,5 tähteä, jolloin taas päästään kertoa se, että se on itse asiassa todellisuudessa se keskiarvo, miten meidän asiakkaat on meidän työntekijöitä ränkännyt ja myös sitten toisinpäin se, miten asiakkaat on saanut palautetta meidän työntekijöitä, kun hekin pääsee meidän työntekijät arvioimaan asiakkaan työmaita ja työjohtoa, niin ollaan tuotu se siihen brändiin, logoon, vahvasti identiteettiin mukaan ja sitten se viestii myös siitä, mikä on meille tärkeä asia, että me ei ole täydellinen firma, vaikka meillä on korkea energia, rohkeutta, satsataan, niin mekin tehdään tietenkin virheitä ja se 4,5 tähteä kertoo, että kukaan ei ole täydellinen, että me ollaan monessakin mielessä vasta taipaleemme alussa, että ei ole noussut päähän, ei ole mitään syytä, miksi nousisi päähän, me ollaan vielä kuitenkin pienehkö firma meidän kilpailijakentässä ja meidän pitää pysyä liikkeellä, meidän pitää mennä rohkeasti eteenpäin, että edelleenkin siellä on semmoinen tietty, jos nyt ei väheksyvä, niin ehkä semmoinen semmoinen huvittunutkin suhtautuminen tietyssä miestikin paljon kentässä isommilla pelureilla. Mm. Ja se on hyvä. Eli meillä on paljon tekemistä ja tämä identiteetti kertoo, että siihen ollaan valmiita. Joo, ja teille kun katsoo niin kavereiden takkeja, niin se Boltin logo ei ole pienellä siinä. Se on isolla ja se tulee olemaan isolla. Ja milloin tämä menee eetteriin? Meneekö tämä tässä marraskuun, mikä päivä? Parin viikon sisällä voidaan valita. Joo. No Turussa, jos joku kuuntelee tämän ja katsoo, niin sitten kannattaa katsoa, että siihen kadunvarsikuvaan ilmestyy aika jäätävä isosti teipattu bussi. Ja se on niin kuin hyvä esimerkki siitä, miten me ajatellaan, että go big or go home. Ja se bussi on niin kuin tosi isosti Bolttia. Mahtuuko logo edes kylkeen? Just. Siellä on niitä laivayhtiöitä, joilla on ollut joskus logot niin isoja, että ne ei ole mahtunut siihen kylkeen. Mutta sitähän se on, että siis luodaan se brändi, jossa sillä on varmaan hirveän suuri merkitys siihen, miten sana kiirii työmaalla. Että jos on niin kuin, sä oot Boltin jätkä tai sit sä oot se kilpailijan kaveri, jolla on se vähän anteeksi pyydellä se logo jossain siinä takireunassa. Toki se vaatii paljon myöskin työnantajalta, että kun sulla on Boltin jätkiä siellä työmaalla, niin ei ne käytä työnantajan vaatteita välttämättä. Voi ne käyttää, että siinä ei ole tehty sellaista ihan tarkkaa rajausta, että olisi pakko käyttää meidän vaatteita. Et siellä on joitakin asiakkaita, mitkä on syystäkin ylpeitä tästä brändistään, tai tietenkin paljon, tosi hyviä yhtiöitä. Et voi olla monenlaistakin syystä, että he ei halua korostaa sitä rajanvetoa. Ja silloin meidän kaverit on työnantajan se meidän asiakkaan vaatteet päälle ja se on täysin ok ja kun mennään siihen teolliseen ympäristöön, se on ehkä jopa tyypillisempää kuin että siellä olisi meidän kavereiden vaatteet päällä. Et asiakas määrittää se, miten toimitaan. Todella mielellään varustetaan meidän vaatteella, niin kuin tiedät, että se ei ole mikään ongelma päinvastoin. Me nähdään, että se on semmoinen hyvä huutomerkki, että me ollaan tultu siihen kulloiseenkin skeneen ja uuteen paikkakuntaan ja uuteen asiakkaaseenkin. Joo, ja teillä on vahva brändi verrattuna siis taas moniin esimerkiksi teidän asiakkaisiin, joilla on vähän niin kuin, voisi sanoa, afterthought se oma brändi, jolloin niin kuin, voi hyvin olla, että se Boltin takki jää päälle, että siinä niin kuin, verrattuna sitten taas kilpailijavaatteisiin, jossa se on niin kuin ehkä vielä niin kuin alle asiakkaidenkin brändin, kyllä. Niin silloin on helpompi upgradeata siihen asiakkaan brändiin, mutta juurikin näin, mutta siis me tykätään meidän brändistä, me panostetaan siihen paljon ja ollaan niin kuin tosi ylpeitä aina, kun sitä nähdään tuolla kun liikutaan ja se on mahtavaa, kun kuulee sitä kommenttia, että näytää niin kuin ympäri Suomea ja monilla paikkakunnilla, että näin me sen halutaan ja pidetään. Että. Tässä on kuulijoillekin hyvä paikka käydä katsomassa vähän vaikka Boltin saitilla videoita ja tämän tyyppisiä, näkee sitä, että miten rakennetaan brändiä, koska se, miten yleensä brändiä rakennetaan, niin se on kuitenkin ehkä aavistuksen sisäsiistiä. Te ette ole mikään villibrändi, mutta siinä on selkeä semmoinen niin kuin, hyvä positio, musta, vähän rokki,
vahva musiikki takana, ei mitään niin kuin hissimusaa, ja se on niin kuin selkeä äijämeininki. Se on selkeästi otettu myöskin kantaa, että sille ei olla liian, miten sanoisi, ei ole kauhean hygienisiä tai ei haeta sellaista täydellistä sisäsiisteyttä. Okei, se on kyllä äijäbrändin näköinen ja oloinen ja syystäkin. Onhan meillä 11% meidän työntekijöistä on naisia. Mm-hmm. Ja siis se on koko ajan tärkeämpi porukka. Siinä se pieni tasapainoilu tulee, että miten voi olla äijä ja kuitenkin sit siellä on niinku todella taitavia ja meille äärettömän tärkeitä niin kuin naistyöntekijöitä, että heitäkin me halutaan puhutella. Tässä meidän on syytä olla edellä. Mutta ehkä te voisi sanoa, että äijän voi nähdä myöskin niin kuin sukupuolineutraalisti. Mm. Eli siihen kuuluu se tietty, että työkalut on isoja ja autot on isoja ja niistä tulee iso ääntä. Ja työkalut, mitä käytetään, niistä tulee yleensä aika paljon ääntä. Että, Se ja sitten se, että edelleenkin, että jos haluat olla toimialan parhaimmista joukossa, että se olisi se brändilupaus. Mm. Ja meillähän on muun muassa iso joukko tosi taitavia niin kuin naismaalareita, jotka on siis luo suorastaan taidetta. Voi olla niin kuin tämmöistä koristemaalaustyyppistä tekemistäkin ja muuta. Me ollaan tähän mennessä tasapainoiltu ja onnistuttu sen kanssa, että saatu nämä taitavat naiset meille töihin. Ja se ehdottomasti halutaan pitää. Ja sitten samaan aikaan semmoinen joku tietty rokki. Joo, ei sitä niin kuin peruskorporaation värimaailma sinne turvalliseen ja logo kauniisti paperin vasemmassa yläkulmassa tyyppistä meininkiä, vaan vähän räväkkyyttä ja selkeä niin kuin esimerkiksi ajoneuvobrändäys, nämä takkibrändäykset sun muut, niin ne vedetään jopa sinne, niin kuin, voisi sanoa, vaatebrändin puolelle tämäkin. Kyllä. Hei, pitäisikö meidän vielä puhua vähän rohkeudesta? Te olette kuitenkin tehneet aika paljon vetoja tuossa matkalla. Mitä sä näet semmoisena niin kuin isoina? Teillä on ollut pitänyt ottaa aika paljon etukenoa, rohkeutta mennä niin kuin Matti Nykänen nenä melkein rinteessä. Se vaatii aika paljon. Kyllähän se vaatii ja tietenkin jos olisi vain semmoinen perusfiksu kaveri, että tyytyisi vaikka vakaaseen, tasaiseen osinkotuloon, niin tässä olisi ollut hyvä kassakone. Et yhtiö sinällään on ihan kivasti kannattava ja se perusliiketoiminta on niin kuin voitollista, mutta se, että me käytetään siihen kasvuun niin paljon, niin se on kieltämättä nostattanut kulmakarvoja, että miksi ihmeessä ollaan haettu pääomasijoittajia mukaan ja haluttu kiihdyttää kasvua ja työnnetty sitä rahaa, voisi sanoa jopa tarpeettoman paljon tekkiä markkinointiin. Mutta rohkeus meille arvona on sellainen, että tilanne pitää, sen pitää tarttua täysillä. Et ei voi silleen niin kuin empiä se asian kanssa, että me ollaan oikeastaan niin kuin pakotettu itsemme siihen isoon urohyppyyn ja niin kuin nähty, että tähän se joka tapauksessa menee. Ja kun me verrataan vaikka jenkkiverokkeihin, missä me ollaan alusta lähtien seurattu Vuonolo-nimistä verokkifirmaa, joka on kasvanut tosi kovaa, niin me ollaan nähty, että siellä on rajuja satsauksia, isoja sijoituksia takana. Ja me ymmärretään se, että me päästään sinne Atlantin rannikolle Ranskaan riittävissä ajoin riittävän nopeasti, niin täytyy ottaa sitä rohkeata etenemistä ja ottaa sit niin kuin kasvuun sijoituksiakin mukaan. Että jos tätä olisi piiperretty silleen hyvin perinteiseen ja fiksuunkin tapaan, niin ei meikin maailmassa oltaisi tässä, missä me ollaan nyt. Ja meillä on tietty ikkuna päästä vielä kovempaakin trackiin kiinni. Sitten päästään vähän puhumaan kansainvälistymisestäkin. Sekin on, jo mainitsit, että Ranskan rannikko on siellä ainakin pääkopassa siintää tavoitteena, että Atlantin rannalle pitäisi päästä. Se olisi vaan niin huikeeta, että siis, ja mä puhun oikeastaan sen suomalaisen innovaatiokyvyn puolesta, missä en siis vertaa, emmekä vertaa itseämme mihinkään niin kuin F-Securen tai lukemattomiin suomalaisiin prekanneisiin mielettömän hienon insinööritaidon edelläkävijä yrityksiin, mutta mä puhun enemmän siitä, että vähän semmoinen ruotsalaishenkinen niin kuin brändäys, rohkeus, kansainvälistyminen, kasvu, että ne niin kuin attribuutteina,
että meitä kiinnostaa mennä sinne, missä teknologiaa hyödynnetään vielä täysimääräisemmin kuin Suomessa. Et Suomessa se adaptaatio on jo ja käytetään, mutta sitten Keski-Euroopassa on vielä parempia kielellisiä valmiuksia, puhutaan hyvää englantia, käytetään kännykkää rohkeasti ja se on niin kun nähtävissä, että siellä se muutos on vielä nopeampi. Niin kyllä kiehtoo se, että sen perinteisen Ruotsin ja Norjan sijaan vähän nopeammin sinne Keski-Eurooppaan, Belgiaan, Hollantiin, Saksaan, Ranskaan ja siellä on valtava iso markkina. Se on, jos vertaa Suomen markkinaa, mikä mainitsin, että se on niinku sitä vähän yli 2 miljardia euroa, niin se Keski-Euroopan markkina on niinku monikymmenkertainen. Ja jos me sinne päästään ja breikataan siellä, niin taivas on rajana. Mutta se, että jos me se momentumi hukataan ja tyydytään siihen kotimaan kasvuun ja otetaan se enenevä riski, että se softa vaarallisella tavalla spesialisoituu siihen Suomen tessiviidakkoon ja paikallisen markkinan tarpeisiin, niin kyllä se ikkuna menee myös pysyvästi, voi mennä kiinnikin. Niin sehän kansainvälistymisessä aina, kun mennään maa kerrallaan, niin on se, että tavallaan trendi elää kuitenkin takana. Tietyt markkinat on edelläkävijämarkkinoita, jos niissä aloittaa, niin on helpompi siirtyä seuraavalle markkinalle, koska sä oot sen vuoden 2 tupeksinut yhdellä markkinalla, niin se seuraava on suurin piirtein samassa tilanteessa kuin se edellinen oli pari vuotta sitten. Mutta jos sä oot hidas, niin käy se, että markkina on mennytkin ohi, jolloin sä tuut koko ajan niin kuin uudelle markkinoille, sä tuut hyvin erilaisessa tilanteessa, sä tuut vähän takamatkalta, siellä on jo jotkut ruvennut täyttämään sitä tyhjää. Ja jos tämä Pohjoismaat on niin hirveän helppo valinta, mutta samaan aikaan se tarkoittaa sitä, että sä meet melko samankokoiseen markkinaan, jos ei ole olennaisesti isompia palkintoja tarjolla, ja ne on suht todennäköisesti melko samassa kehitysasteessa kuin Suomi, jolloin sä itse asiassa meet niihin luultavasti vähän jo takamatkalta. Kyllä. Ja niin ehkä kannattaa mennä Eurooppaan, jos on sitten jo monta kertaa luokkaa isommat palkinnot, niin se taistelu, niin sit jos se voittaa, niin sit sieltä myöskin jotain jää handuun. Joo, ja me ollaan tässä katsottu, no toki siis paljon pitää vielä analysoida markkinaa ja niitä potentiaalisia maita, mutta esimerkiksi Volttia, miten se on kansainvälistynyt. Mm. Miki Kuusi ja kumppanit on tehnyt sen fiksusti, että ei hekään ole niinku odellisesti pyrkinyt kaikista isompiin kaupunkeihin pelkästään, että me nähdään kansainvälistyminen jossakin määrin niin kuin kaupunkikohtaisena. Et vaikkapa Belgiassa niin on useita kaupunkeja, mitkä on paljon isompia kuin Tampere, Turku ja tosi merkittäviä markkinoita. Ja tarviiko meidän breikata koko maassa suorilla, vaikkapa Saksan kokoisessa markkinassa, missä on niin kuin lukemattomia kymmeniä kaupunkeja, jotka on valtavan isoja. Mutta se, että jos me voidaan kaupunki kerrallaan napsia sitä markkinaa, niin se on meille mielenkiintoinen. Ja se tekee sitä vähän niin kuin hallittavammankin. Joo, siis hallittavamman siinä mielessä, että te pääsette opettelemaan se bisneksen sellaisessa tilanteessa, jossa ei ole välttämättä kohdata heti sitä kaikista kovinta kilpailua. Joo. Todennäköisesti se kilpailu on kovinta suurimmissa pääkaupungissa, suurimmissa kaupungeissa lähtemällä siitä vähän reunemmalta liikkeelle, jossa kuitenkin kaupunkikoot on silti paljon Helsinkiä ja pääkaupunkiseutua suurempia, niin siellä on mieletön markkinapotentiaali, jos pääsee opettelemaan ne paikalliset lainsäädännön kiemurat ja tavallaan rakentaa se uskottavuuden, jolloin voi paljon helpompi hyökätä sit siihen niin kuin, tavallaan päämarkkinaan. Kyllä. Me puhutaan vähän semmoista Kouvola-ilmiöstä. Okei, meillä on Kouvolassa yksikkö, joka varmaan moni miettii, että okei, nämä kaverit ei osaa bisnestä ollenkaan, mutta se avattiin tuossa vuoden alussa ja siellä on ollut sellaista hyvää 100 henkeä töissä nyt asiakkailla ja se on yksi meidän merkittävimmistä yksiköistä. Mm-hmm. Paikallinen kilpailukenttä on aika huonosti organisoitunut, meillä on siellä hyvä tehokas tiimi ja siellä on paljon otettavaa ja sitten Kouvola on semmoinen hallittava markkina, että siellä kun satsaa näkyvyyteen, se niin kuin kerralla resonoi hyvin ja tulee se viesti, että näytte hyvin, että jos sitten menisi vaikka Berliiniin tai johonkin isoon keski-eurooppalaiseen kaupunkiin, niin se joudut käyttää aika paljon euroja, että mitä sä saat aikaan 300 000 Tampereen kokoisessa markkinassa, jos sä satsaat sen markkinointiin versus sitten, että se olisi 10 kertaa isompi kaupunki, niin eurotkin pitää olla paljon suurempia. Joo. Kuitenkin se markkina voi olla niin kuin sitten otettavissa niin paljon nopeammin haltuun, tämmöinen Kouvolan kaltainen tai Tampereen kaltainen. Et
sitä me ollaan tässä paljon pohdittu ja pähkitty. Itse asiassa keskustellaan nyt vähän sellaista niin kuin jeesistä, että lähdettäisiin kansainvälistyä. Tuo on mielenkiintoinen, koska me puhuttiin tuossa etukäteen myös siitä, että mikä teidän Suomen tilanne on. Ja Suomen tilanne on se, että olette hyvin vahva pääkaupunkiseudulla, mutta sitten kun mennään tuonne tiettyihin kaupunkeihin, niin tämä on kuitenkin hirveän paljon kaupunkikohtaista. On, on. Ja se tulee sen työvoiman kohtaamisen kautta, että sä et voi olla vain teknologian keinoin saavutettavissa. Eli meidänkin pitää sitten kuitenkin validoida se työhakijan osaaminen ja persoona. Joo. Eli siksi se rekrytointi pitää olla paikallista ja meillä pitää olla se paikallinen toimisto. Et ei ole päästy eikä ole haluttu yrittää päästä tilanteeseen, että vain esimerkiksi videohaastattelun keinoin me rekrytoitaisiin työvoimaa, vaan me ollaan menty paikallisesti. Meillä on Kuopio, Kouvola, Tampere, Jyväskylää, Turkuu, Vaasaa, Seinäjokea, Ouluun. Nyt avattiin Kokkola ja Joensuuta vielä mietitään ja ehkä Lahteen. Siellä on Pori ja Rauma, mitkä on kiinnostavia, mutta ne voi olla, että ei ihan vielä mennä niihin. Ja siis on mentävä paikallisesti, ansaattava se paikallisen porukan luottamus ja paikallisin voimin, eli toimihenkilöt on vahvasti paikallisia. Et meillä ei ole yhtäkään, ei me mennä niin kuin Helsingistä esalaisin voimin valottamaan Tamperetta, siinähän käy huonosti. Ja itse mä alun perin Joensuusta, niin mä tiedän, että ei Joensuuhunkaan voi lähteä sille takki auki esalaisena. Et se on ihan eri tavalla se askeleen hidastuttava ja puuttava sitä paikallista. Niin toisinpäin se on ehkä jopa helpompaa. Voi olla, joo. Ja työntekijät on kuitenkin, työpaikat ja työntekijät on paikallisia. On. Tamperelainen ei muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta liiku Helsinkiin eikä toisinpäin. Välimatkat on liian suuria. Kun puhutaan jostain asennusjengistä, niin se ehkä mahdollista, mutta ei niin kuin mitään järkeä kuljettaa teidän tyyppisiä työntekijöitä kovin pitkiä matkoja, jolloin se aina tarkoittaa sitä paikallisuutta. Tuo voi olla mielenkiintoinen strategia katsoa kansainvälisesti, seurata, että miten se onnistuu, koska se on ihan sama tilanne, jos sä menet vaikka Saksaan, niin sä menet johonkin Düsseldorfiin, niin Düsseldorf on Düsseldorf, ja Köln, joka on vieressä, niin se on jo eri markkina. Kyllä. Joo, näin se on, ja sehän on, niin kuin tiedetään, suomalaisen kansantalouden iso riskiskenaario, että ihmiset on hyvin paikallisia ja jää odottaa, ei nyt passiivisesti, mutta kuitenkin, että siihen alueelle syntyisi uusia työpaikkoja. Että se muuttaminen on edelleen tosi iso kynnys ja kauhistus ja se tulee se omistusasumisen kauttakin, että jos on päässyt omaan asuntoon kiinni, niin sitä ei kyllä sitten hevillä edelleen myydä tai vuokrata tai ei niin kuin harkita sitä, että vaihdettaisiin paikkakuntaa. Ja sehän on jossakin määrin synkkä skenaario, että miten Suomelle käy ja riittääkö se paikallinen työvoima, varsinkin niin kuin uudellamaalaista väkeä tarvittaisiin. Ja toki siis niissä kasvukeskuksissa ylipäätään sit samaan aikaan meillä voi olla niin kuin rakenteellista työttömyyttä jossakin. Sitäkään me ei voida yksin ratkoa, mutta pyritään nyt ainakin olla siinä tosi joustava ja nopea väylä sitten yhdistämään se niin kuin työ ja tekijä. Niin, jos voi tarjoa sen, että se kaveri Joensuusta voi käydä sitä ainakin jonkun aikaa Kuopiossa, kun ei paikallisesti te pystytte sitä poolia rakentaa siihen ja kaveri voi ottaa niitä Joensuun keikkoja niin paljon kuin niitä on tarjolla, mutta kun ei tarjolla, niin saa kuitenkin leipänsä sitten Kuopion pisteestä. Tuo kansainvälistymistrategia tulee olemaan mielenkiintoinen. Teidän toimialalla etätyö ei ole kovinkaan helppoa. Meidän toimialalla se on täysin mahdollista, jopa globaalisti, joten tässä tulee vielä nämä toimialojen erot korostumaan. Jos mennään sitten lopuksi siihen, että jos joku kuulijoista nyt miettii, että voisiko Bolttia käyttää, niin eikö se mennyt silleen, että työnjohtaja pitää löytyä omasta takaa? Joo, eli me ei voida lähteä tekemään kodiremppaa. Et siihen kuluttajabisnekseen me ei sovelluta. Eikä toimistoremppaakaan, koska... No ei, et siinäkin me toimitaan, että meidän asiakkaana on ne firmat, mitkä tekee sitä toimistoremppaa, mutta siellä on sitten pitkä joukko yrityksiä, mitkä meitä käyttää, kun niiden oma porukka ei riitä. Mutta varmaan se nöyrä toive, että jos tuntuu, että pojilla on hyvä idea, niin kannattaa vinkata henkilöstöjohtajille, henkilöstöpäälliköille, tuotannon päälliköille, työjohtajille, että meitä kannattaa käyttää. Ja sit siinä kohti täytyy sanoa, että
että pojat ihan oikeasti tekee hyvää laatuukin ja pojat ja tytöt, että meillä on tosi tyytyväisiä asiakkaita. Mitataan sitten ihan koko ajan, mitataan NPS ja mitataan asiakastyytyväisyyttä. Ne luvut on korkeita, että tässä kohti uskaltaa sanoa, että kannattaa käyttää ja kokeilla. Että se, okei, se voi koukuttaa, voi olla, että... Näin. Myöskin kannattaa vinkata niille omille kavereille, jotka on alan hommissa, että voisi katsoa uudenlaisia malleja ja ehkä myöskin jokaisen meistä, niin kun, jos kaveri kertoo, että on jossakin uuden tyyppisessä konseptissa duunissa, niin sen sijaan, että osoittaa niitä vanhoja asenteita, niin voisi osoittaa tuoreempaakin asennetta. Eli tämähän näkyy aina, kun jos jengi vaikka lähtee kevyt yrittäjäksi, niin kyllä se kaveripiiri aika usein aina reagoi siihen niin kuin negatiivisen kautta helposti. Että. Joo, se on jännä. Eihän siinä pitäisi olla mitään kummallista, mutta ehkä asenteet muuttuu sitten vähän hitaammin vielä. Että. Joo, kyllä se varmaan niin kuin vanhemmilta varsinkin niin näkyy vielä pitkään se, että no, miksi olet ottanut vakio työpaikkaa, niin. Miksi lähdet yrittäjäksi, miksi lähdet kevyt yrittäjäksi, miksi lähdet Bolttiin hommiin, kun olisit voinut saada se huonommankin vakkariduunin asti. Kyllä, joo. Näin se on. Hei, kiitos Timo. Kiitos. Timo, kun pääsit paikalle. Tämä on mielenkiintoinen tarina. 4 miljoonasta 31 miljoonaa nyt toivon mukaan ulkomaille. Joo. Ulkomaille. Pääosa isoista Suomen kaupungeista otettu haltuun, mieletön brändi rakennettu, disruptio perinteiselle alalle, joka mä sanoisin, että tämä on semmoinen, mitä monen kuulijan kannattaa miettiä omissa keisseissä, että voitaisiko me tehdä Boltit? Miten me voitaisiin luoda meidän yritys nostaa se niin kuin ihan toiselle kasvukäyrälle? Joo. Koska Prikona se käyrä olisi ollut varmasti hyvin kiinnostava, mutta se ei olisi ollut todella kiinnostava. Näin se on ja niin kuin tuossa sanoin aikaisemmin, edelleen me koetaan, että se tie on vasta alussa. Et nyt me ollaan ehkä se ensimmäisen vaiheen validaatio saatu aikaan, mutta se, että nyt kyllä ymmärretään, että tekemistä on vielä paljon ja ei ole pikavoittoja. Jos sen pystyy viemään maaliin, niin katso tuolla Saastokissakin pari viikkoa sitten, niin minkälaisia tarinoita siellä on, niin kyllä ne palkinnot tulee jostain ihan muualta sen jälkeen kuin osingoista. Kyllä, niin mä oon ymmärtänyt. Hei, kiitos kaikille, kun kuuntelitte. Muistakaa tilata kanava ja seuraavaan kertaan. Moikka! Hei, yksi juttu ennen kuin menet. Haluaisitko sinä jutella podcastissa asiakkaidesi, prospektiesi ja asiantuntijoidesi kanssa ja luoda samalla tehokasta markkinointia yrityksillesi? Varaa ilmainen kartoitus kanssani ja mietitään, minkälainen konsepti toimisi teille parhaiten. Varaa aika osteesta loyalistic.com/kartoitus.